Tänään vähän esitellään PlayerUnknown's Battlegrounds-peliä. Tässä heti alkuvalikossa on mahdollista kutsua kaverit pelaamaan mukaan. Ja sitten katsotaan vähän tätä ylävalikkoa täältä. Eli tässä on hahmolle kerätyt asut. Ja sieltä löytyy paitoja, housuja, kenkiä, lippiksiä, hanskoja. Nämä on vaan tämmösiä ulkoasullisia kysymyksiä. Näillä ei sinänsä ihan hirveästi ole väliä tuolla pelimaailmassa. Paitsi että jos laitat valkoisen paijan, niin sut kyllä näkee paljon paremmin tuolla sen sijaan, kun sulla olisi musta paita. Osa ihmisistä muun muassa myös sanoo, että jos kengät on jalassa, niin äänekin kuuluu paljon paremmin, mutta mulla on nämä kengät täällä. Tästä pystyy ostaa sitten loot-laatikoita noilla kolikoilla, joita taas annetaan sitten matsien jälkeen. Ja niillä pystyy ostamaan näitä laatikoita ja niistä sitten tulee näitä permeitä. Ja tosiaan täällä sitten pystyy katsomaan statseja, eli serverialueittain ja sitten pelimuodoittain, että solo, duo vai squadi. Sitten täällä pystyy katsoa kill ratingia ja täällä pystyy katsoa ihan tällä tavalla. Tää näyttää vähän surulliselta, koska niin EU:ssa tosiaan ollaan pelattu 37 matsia ja me ollaan voitettu niistä yhtään. Statsit on myös nollaantunut välillä, jotenka näiden perään ei kannata niin sanotusti haikailla. Tällä valikossa taas sitten voi valita tämän serverin. Ja sen jälkeen, että millaisena pelataan. Pelataanko solona, duona vai squadina. Squadissa on myös mahdollisuus, jos on vain 3 omaa pelaajaa, niin laittaa toi automatchin päälle, niin sit löytyy se 4:skin pelaaja. Mutta me mennään käymään nyt täällä soolossa. Elikkä tässä on tällä hetkellä vaan 1 kartta olemassa. Uusia karttoja on tulossa ehkä myöhemmin. Tää on niin sanotusti alkusaari, tämmönen pieni läjä, mistä me lähdetään liikenteeseen. Tässä odotellaan, että tulee 100 pelaajaa täyteen ja tässä tosiaan voinkin vilauttaa tää karttaa. Eli me ollaan tuolla yläkulmassa ja kohta lentokone nappaa meidät ja se vie meidät tähän pääsaaristoalueelle. Tässä on isompi puoli ja sitten on pienempi puoli, joita sitten yhdistää nämä 2 siltaa. Ja tosiaan pelin ideana on se, että meidän pitäisi olla viimeisenä hengissä. Meillä ei ole mitään aseita, kun me lähdetään tonne. Eli kaikki on löydettävä tuota maastosta. Ja tää on vähän tämmöstä tuuria, että tää aluehan siis nimittäin pienenee koko ajan. Eli siellä tulee tämä rinkula, joka pienenee ja pienenee ja pienenee. Jos sä jäät sinne rinkulan ulkopuolelle, niin sä kuolet. Mutta nyt lähdetään katsomaan, mihinkä päin tullaan jostain täältä yläkulmasta ilmeisesti. Jommasta kummasta. Kyllä tuolta. Että mihinkähän me mentäis. Elikkä täällä on tämmösiä erilaisia rakennuksia. On isompia kaupunkeja ja pienempiä. Se on aina vähän arvopeliä, että mihinkä jengi sitten menee. Mä en itse tykkää jäädä tähän lentolinjastolle, että mä tykkään mennä vähän tonne kauemmaksi. Niin mä sanoisin, että mennään suurin piirtein tonne. Tai yritetään päästä sinne asti ja hypätään nyt. Vähän lähti vinoa hyppäämään, mutta ei se mitään, onneksi me voidaan korjata tää. Nyt tässä sitten vaan laskeudutaan. Alttia painamalla tosiaan voidaan edelleen laskeutua, mutta samalla voidaan katsoa, että mihinkä päin. Tossa esimerkiksi menee 1. Että jos yhtäkkiä tähän meidän viereen tuleekin paljon tyyppejä, niin voidaan vielä muuttaa sitten kurssia. Elikkä tonne päin me yritettäis, tuolla on meidän laskeutumisalue, mihin mä oon laittanut merkin ja näyttäis siltä, että tohon on menossa 1. Tohon jää 1. Mutta että tänne ei olisi tulossa kyllä ketään. Tossa olisi meillä autokin valmiina. Onkohan se kyllä jäädään tuohon puhkiin. Tuolla menee 1, on kyllä romuauto, että sepä ei sitten toimi. Tässä on tosiaan siis mahdollista kulkea autoilla, moottoripyörillä ja veneillä.
niiden käyttämistä kannattaa aina harkita tarkalleen, sillä joskus jos välimatkat on lyhyitä, niin ei kannata paljon liikuskella niille. Ne on nimittäin aika äänekkäitä vempeleitä, niin kuulee kyllä hyvin, jos semmosella lähestyy. Mitäs täällä on meille pistooli? Me otetaan se kyllä mukaan. Pistoolihan ei sinänsä niinku... Tai mä en sitä hirveästi käytä kyllä yhtään. Kolmosen helmetti. Mä en sitä tykkää käyttää noin niinku muuten, koska se on aika huono mun mielestä. Toki nykyuudistuksena on hyvä, että siihen saa vähän tähteitä kiinni. Elikkä tässä nyt aletaan heti ensimmäisenä sitten luuttaamaan näitä taloja. Katsotaan mitä täältä löytyy. Meillä on näköjään nyt semmonen huono tilanne, että meillä ei ole reppua. Niin me ei nyt oikein voida kerätä mitään. Meillä ei ole nimittäin tilaa. Tuoltahan me löydetään reppu. Otetaan tosta vähän lisää 9 millisiä. Missä se oli se? Täällä ei ollut mitään. Se oli täällä. Tuo holo me otetaan nimittäin mukaan. Mutta tosiaan tässä pitäisi etsiä vähän jotain parempaa aseistusta. Varustetta. Liivit pitäisi löytää. Mä en olekaan ihan varma, kävelinkö mä aikaisemmin ohi, mutta onneksi tossa on toiset. Elikkä siis reppuja, kypäriä ja liiviä on tasosta 1-3. Mitä korkeampi tasoiset, niin tietenkin sen parempia. Kerätään tässä vaikka eka vähän näitä tavaroita, niin mä voin sitten esitellä, että mitä mä keräsin. Ja mistä syystä. Mutta en esittele niitä ihan vielä, niin ei kuolla tähän ihan heti alkuunsa. Jos täältä nyt joku sattuisi tulemaan meitä vastaan. Tähän lähelle kuitenkin putos tyyppi, niin ei oteta sitä riskiä. Että se tulisi tuolta ja lahtaisi meidät tähän heti ensimmäisenä. Tuo lentokone tiputtelee laatikoita tai pommeja vaihtoehtoisesti. Niistä laatikoista voi löytyä jotain spessua, mutta siinä laatikon hakemisessa on semmoinen ongelma, että yleensä aika moni muukin haluaa mennä hakemaan sitä laatikkoa. No niin, nyt näyttäisi vähän siltä, että täällä ei kukaan kaipailisi meitä, niin esitelläs vähän. Elikkä tässä on nyt tää mun hahmo ja mä keräsin noista taloista niin vähän ensiapuvermeitä, elikkä tämmöstä pandakee energiajuomaa, millä saa energiatason kohilleen. Sitten mä löysin sieltä 2 kopen, mikä itses voidaan laittaa tonne. Holo ei käy tohon niin pistooli, vaan siihen kävis rettotti, mutta pidetään sen mukana, jos me löydetään vielä tohon meidän toiseen pääslottiin jotain. Tääkään ei käy kumpaakaan, eli jos et tiedä, että käykö osasi aseesi vai ei, niin sä voit kokeilla näin. Toi sen sijaan losahtaa tonne. Ja sit tässä on kypärän paikka, meillä on nyt tää 3. tason helmetti. Sit meillä on reppu, meillä on 1. tason reppu, 1. tason liivit ja sitten meillä on vielä tommonen vyö tuossa noin. Ja nyt oikeastaan kannattaa katsoa, että mihin sitä alue tulee ja se tulee tänne puolelle. Meillä ei ole sinänsä mitään hätää liikkua, koska 40 sekunnin päästä suurin piirtein lähtee tää alue tulee täältä reunoilta tänne sisäänpäin. Mutta kokemuksella sanoen mulla on tosi varma tunne, että tää alue tulee tänne military baseen, jotenka me lähetään kyllä nyt sinne. Mutta meikä ui tästä eka, niin palataan kohta uudestaan. No niin, eli ainahan kaikki ei mene ihan putkeen ja tossa tuli vähän osumaa otettua, että sieltä vähän tuli luotisadetta. Mä itse päätin niin, että me
lähdetään nyt tonne toiselle puolelle. Ja itse asiassa me tehdään tämmönen käännös tässä. Me ei nimittäin kierretä tuolta puolelta, vaan me kierretään täältä puolelta. Elikkä nyt kun tilanne on se, että nyt näyttäis menevän tonne military baseen aika varmuudella, niin kiertään tonne toiselle puolelle, koska nyt kaikki tyypit pyrkii luultavammin prosentuaalisesti täältä tänne. Joten kierretään me tonne vielä luuttaamaan. Täällähän on tosiaan on tämmönen laatikko. Nytte. Ja täällähän on tosiaan kolmosen helmetti, mutta meillähän on semmonen jo, mutta me otetaan tosta toi Karkylä mukaan. Meillähän tuo on, niin sepä ei käykään siihen ja mennään sit takas tonne veneeseen. Eli tommosia laatikoita tipahtelee tänne ja tää oli nyt tälleen turvallisesti merellä, niin meidän kannatti sinne kyllä mennä. Mä ite on semmonen, että tykkään etsiä kammat rauhassa mahdollisimman hyvät ja sitten lähtee sotimaan kun se aika. Mutta tätä kannattaa itse asiassa pelata useilla eri tavalla, koska jos aina pelaa tällä tavalla miltä te nyt näette, niin ei opi sitä kontaktia ollenkaan. Ja sit jos ei osaa sitä kontaktia niinku että kun ei ladannu. Noniin. Jos ei osaa sitä kontaktia ottaa, että ei niinku kaksintaistelut häviä ja näin, niin sitten sit pelistähän ei tuu luonnollisesti yhtään mitään. Tää muuttuu tosi vaikeeks. Jotenka kannattaa pelata erilaisilla taktiikoilla itekin. Eli välillä kannattaa ottaa tämmösiä pidemmän kaavan kautta keräysruneja ja sitten välillä ottaa semmoista kontaktia, että ottaa vaan jonkun aseen ja lähtee. Hyppää lähtökohtaisestikin paikkoihin, joihin hyppää paljon muita ihmisiä. Ja useimmiten isot kaupungit ja toi military basen keskusta on muun muassa semmosia, mihin jengi hyppää aika usein. Täällä on näköjään auto, jotenka täällä saattais ollakin joku. Mä luulen, että jos hän on täällä, niin hän on kykkimässä tuolla. Meillä olikin toi pistooli jo. Mä luulen, että joko hän on ajanut ton tohon, lähtenyt muualle. Siinähän hän oli. Hölmö. Eli hän tosiaan kykki tässä. Nyt me voidaan sitten pölliä häneltä kaikki tavarat. Ja sehän me tietenkin myös tehdään. Me laitetaan 2 kopes tohon noin. Ihan hirveesti tällä ei kyllä mitään tässä ollut, että me ei kyllä sinänsä kauheasti tästä kostuttu, mutta saatiin vähän ainakin 1 pois päiviltä. En tiedä sitten oliko aloittelija vai mikä, että kun oli siis selkäpäin tänne ovelle. Se on aina vähän huono olla selkäpäin. Tässä soolossahan on tietenkin aina se hyvä, että minkäs tää ei käynytkään. Elikkä tääpäs käy tohon karriin. Pitäis sen käydä muuten. Noni, sitä minäkin. Noni. Niin tässä soolossa on se hyvä puoli tietenkin, että kun sä näet yhden ihmisen, niin niitä ei useampia samasta tiimistä ole. Eli sitten kun mennään pelaamaan tonne missä on enemmän pelaajia per joukkue, niin otetpas tuokin palolta mukaan, niin se sit vaarana, tai niinku pitää just tsekkaa se, että onhan se koko skuodi tai koko duo, tai kumpikin duosta kuollut.
meiltähän loppukin tilaa täältä. Mepä heitetään toi holo pois. Tota me ei tarvita. Toi eka ei... Vieläkin on tota niin... Heitän toikin pois. Me otetaan mieluummin kuteja. Kakkosen reppuahan en muuten muistanut katsoa tässä joutessani. Heitetäänpä noita vähän pois. Ai vieläkään ei ole tilaa. Heitetäänpä niitä vielä pois. Noniin. Ois tehnyt katsoa siltä kuolleelta, että oliko sillä toi kakkosen reppu. Mehän voidaan kyllä vielä käydä katsomassa sen. Pitää alkaa vähän olla jo varovainen, sillä nimittäin täällä on enää 20 jäljellä ja me ollaan täällä ihan reunalla. Nyt se Nyt tuleekin auto. Sais ajaa kyllä ohi. Kakkosen reppu olisi tosi kova juttu kyllä. Siellä rymisee. Yritetään vielä löytää sitä kakkosta. Paistinpannu hyvä. Se kannattaa laittaa tuohon pyllyn päälle. Se on nimittäin pelastanut monta kertaa. Ai että, nyt on pakko heittää noi veke. Me otetaan toi ja toi. Tää on nyt kyllä tosi surkea tilanne, kun meillä sitä kakkosen reppua. Vähän mokasin kyllä tässä, että kun en pitänyt huolta, että meillä olisi tarpeeksi hyvä reppu. Tossakin on vaan ykkösen reppu. Vitsi, me ei saada pandakeakaan mukaan. Tiputetaan tosta 40 pois. Noi. No kyllä nää me nimittäin tarvitaan. Kohta meidän pitää lähteä kyllä liikkumaan. Ei, että meidän pitää tiputtaa vieläkin. Nää on nimittäin huomattavasti tärkeämpi. Jaha. Jottikin auto ja lähti. Lähti tonne. Taas mekin tuolta auto. Tuon noin kauaks me ei osuta mitenkään. Eli täällä on enää 12 jäljellä. Meidänkin on nyt parempi lähteä, kun me lähettäis etsiä sitä reppua. Otetaan tosta vielä yksi energia. Itseasiassa enemmän tykkää itse tästä juoksemisesta tässä loppuvaiheessa, että koska tää alue on nyt siis noin pieni, niin meidän ei ole mitään järkeä lähteä mun mielestä ajelemaan autoilla. Ja loppualuehan siis nyt tulee tonne suuntaan. Me otetaan vähän tältä metsiköstä päin. Nimittäin
Täällä on vähän enemmän tää suojaa. Jotenkin nyt olisi hyvä, että meillä olisi vähän pidempi tuo, tai parempi skope. Meillä on vaan kakkonen. Että esimerkiksi nelonen tai kasiskope olisi hyviä. Niin näkee paljon pidemmälle. Tuollahan onkin näköjään joku. Meillä on niinku pursti päällä. Joka oli vähän huono juttu. Elikkä näissä on purstiautomaatti ja sitten single fire. Katsotaas löydetäänkö me sitä enää. Se voi olla, että se makaa tässä maassa. Tai sit se voi olla tuossa kive takana. Varmaan juoksi karkuun päin. Nyt saa alkaa olla tarkkana, täällä on nimittäin enää 8 jäljellä. Eli tonne suuntaan tulee. Nyt olisi tosi hyvä, jos olisi vähän parempi skope, niin tästä pystyisi aika nätisti ammuskelemaan. Meidän on pakko mennä tästä alas. Vähän on huono paikka sitten loppujen lopuksi meillä. Ei ole mikään ihan hirveän hyvä. Aakeeta laakeeta. Jengi on varmasti mennyt jo tonne eteen. Tää on näköjään ei oo ihan alueella. Täytyy sanoa, että nyt ei oikeasti hirveästi mieltä ylennä tää kohta. Täällä on aivan varmasti joku. Kyllä täällä ei oo ketään. Tossa olisi painkillereitä. Otetaan ne mukaan. Elikkä se alue on tuolla, mutta niin me ei ihan vielä lähetä sinne. Tässä on niin kauan aikaa, että me kyllä vähän aikaa odotetaan tässä näin. Tossa näkyy tosiaan toi alueen reuna. No hei, odotellaan tässä. No niin, nyt alkoi tosiaan kuulumaan autoääntä. Lähdetään mekin liikkumaan. Nyt tää alkaa olemaan vähän tämmöstä, että alkaa aika paljon ahdistaa. Mekin mennään nyt tänne korkealle vuorelle. Tässä voi hyvin niin olla joku. Tuolla on. Okei, me ei saada sitä, se on liian kaukana. Lisää jengiä lähtee.
alueen reuna tulee tohon. Pistetään tähän maahan. Elikkä tää päättyy tähän pihalle. Ja tota niin. Nyt kannattaa tosiaan, tuolla onkin tyyppi. Vaikee osua. Se on tosiaan tuolla takana. Tosta yksi kuoli, mutta siitä ei tullut meille tosiaan tappoa. Täällä on siis 5 tyyppiä jäljellä. Tuolla hiippailee yksi, tuolla hiippailee yksi. Loput on varmaankin tuolla talon sisällä. Meidän on pakko liikkua nyt eteenpäin. Se lähti siitä. Elikkä täällä on enää 4 elossa. Kolme elossa. Meidän kannattaa tosiaan nyt olla tässä takana ainakin vähän aikaa. Tosiaan toi alue ihan tuossa meidän eessä, niin ei suotta lähetä sinne. Vaihdetaan ase. Laitetaan pursti päälle. Mennään tohon kohtaan, niin meitä ei ihan näe niin helposti. Ketään ei pitäisi kyllä tulla enää takaa. Kuulosti hetken siltä, että joku olisi ollut tossa. Elikkä nyt tää menee ihan tämmöseksi. No niin, meikä vaihtoi aseen, mikä oli todella tyhmä idea tuossa vaiheessa, että ois vaan pitänyt pitää loppuun asti se toinen ase, niin olisi pärjännyt paljon paremmin, mutta tämmönen on tämä peli. Täytyy sanoa, että harmittaa. Oli ihan oma moka. Miksi lähin vaihtaa asetta, että mä olisin saanut otettua ton tosta noin. Mutta 2 tappoa. Top 10, 4 sijaa. Se on ihan jees. Mutta tämmöisellä taktiikalla pääsi tänne asti ja jollain toisella taktiikalla olisi päässyt pidemmälle ja sitä rataa, mutta semmonen peli.